Kelassa voi asioida monella eri tavalla. Rohkaisemme kaikkia, myös ikäihmisiä hoitamaan asioita verkossa eli Oma-Kelassa. Kela-asioita voi kuitenkin hoitaa myös muilla tavoilla. Tutustutaan ensin tarkemmin verkossa asiointiin ja käydään sen jälkeen läpi muita asiointitapoja. Oma-Kelaan kirjaudutaan verkkopankkitunnuksilla, varmennekortilla tai mobiilivarmenteella. Oma-Kelassa voi tänä päivänä hoitaa useimmat omat Kela-asiansa alusta loppuun asti. Oma-Kelassa voi hakea kaikkia etuuksia, lähettää hakemukseen tarvittavat liitteet, ilmoittaa muutoksista tai lakkauttaa tuen. Siellä voi myös muuttaa tilinumeron, tarkistaa päätöksen, tarkistaa paljonko etuutta maksetaan ja koska maksupäivä on, sekä lähettää etuusasioihin liittyviä viestejä. Jos sähköinen asiointi arveluttaa, voit saada apua netissä asiointiin joko soittamalla meille tai käymällä palvelupisteessä. Jos Oma-Kelassa asiointi ei jostain syystä suju, voit tarttua puhelimeen ja soittaa meille. Eri elämäntilanteisiin on omat puhelinnumeronsa. Jos vahingossa soitat väärälle linjalle, ohjaamme tarpeen mukaan puhelun oikeaan paikkaan. Puhelun hinta on puhelinliittymäsi hinnaston mukainen. Puhelimessa Kela-asioita voi hoitaa hyvin laajasti ja se onkin verkkoasioinnin jälkeen meidän yhteydenottomääriltään suurin kanava. Puhelimessa on myös mahdollista jättää suullinen hakemus jostakin etuudesta, esimerkiksi jos näkö on heikentynyt niin, ettei hakemuksen täyttäminen enää onnistu. Tarjoamme palvelua myös ajanvarauksella, jos tilanne on monimutkaisempi. Tällainen voisi olla esimerkiksi elämän suurempi muutostilanne, jossa asiakas muuttaa toiseen asuntoon tai asiakkaan puoliso on kuollut. Lyhyitä 15 minuutin puhelinajanvarauksia voi tehdä itse kela.fi-sivulla tai puhelimessa. Jos koet, että tarvitset vielä pidemmän ajan, sellainen voidaan tarvittaessa varata sinulle Kelan puhelinpalvelussa. Kelalla on myös palvelupisteitä eri puolilla maata. Niissä voit asioida aukioloaikojen puitteissa. Hakemukset ja liitteet voi toimittaa meille myös postitse. Postiosoitteemme on Kansaneläkelaitos, PL 10 00056 Kela. Kela tarjoaa usealla paikkakunnalla myös etäpalvelua. Etäpalvelussa voit puhua Kelan palveluasiantuntijan kanssa tietokoneen kuva- ja ääniyhteydellä. Saat henkilökohtaista neuvontaa ja voit hoitaa samoja asioita kuin Kelan palvelupisteessä. Joskus eteen voi tulla tilanne, jossa on tarpeen hoitaa toisen henkilön, vaikkapa puolison Kela-asioita. Toisen puolesta voi asioida Kelassa, mutta siihen tarvitaan valtakirja. Valtakirjalla voi valtuuttaa täysi-ikäisen henkilön hoitamaan toisen henkilön Kela-asioita puhelimessa, palvelupisteellä tai kirjeellä. Valtuuttaja päättää itse, mitä asioita valtakirjalla voi hoitaa. Toiselle henkilölle voi antaa luvan hoitaa kaikkia etuusasioita tai vain tiettyjä etuutta tai asiaa. Valtakirjan haltijalla on oikeus saada asioiden hoitamiseksi välttämättömiä salassa pidettäviä tietoja, jos valtakirjassa on annettu suostumus tietojen antamiseen. Suosittelemme tekemään valtakirjan lomakkeella valtakirja, etuusasioiden hoitaminen Kelassa, mutta sen voi myös tehdä vapaammin muotoillen. Myös meidän sähköisessä asiointipalvelussa eli Oma-Kelassa voi asioida toisen puolesta, mutta silloin valtuutus tehdään suomi.fi-sivuston kautta. On kuitenkin hyvä huomata, että ihan kaikkia asioita ei voi hoitaa toisen puolesta Oma-Kelassa. Toisen puolesta ei voi esimerkiksi hakea kaikkia etuuksia ainakaan vielä.